Runon on kirjoittanut Irja Laiho, Se kevät. Se kevät oli myöhässä, sateinen ja kylmä. Niin kylmä, että turkki niskassa ja lentäjän korvilla keikkui äestä ja vanhan verkusonin pukilla. Kun lopultakin kynnös puhaltui. Kahvitauolla mies sanoi, töyhtöhyyppä oli pesällään keskellä sarkaa. Kiersin sen ympäri. Tuulinen paikka istuskella. Sitten jatkain työtään. Minulle tuli lämmin olo.